Lopetit aktiiviurasi hiljattain. Miten siirtyminen nykyiseen työelämään on sujunut? No aika kivuttomasti, että mä itse asiassa aloitin periaatteessa työelämän jo aktiiviuran aikana, että se oli sellaista palapelin sovittamista, että sain niinku uraa ja työelämää yhdistettyä ja siinä mielessä oli aika helppo siirtyä, että olin jo niinku uran aikana jo vähän astunut jo sinne työelämän puolelle, niin se oli aika kivuton se siirtymä. Suunnittelitko pelaajavuosiasi aikana jo aktiivuran jälkeistä elämää? No joo, kyllä mä oon aina niinku pyrkinyt tavallaan hoitaa koulut hyvin ja tavallaan on aina nähnyt, että se on hyvä vastapaino urheilulle, että on niinku koulutusta ja yliopistossakin mä oon niinku opiskellut aika pitkään jo tässä näin ja nyt olisi vihdoin viimein tarkoitus valmistua tässä näin, että aluksi tuntui, että ehkä noin kuin urheiluura niin kuin hidasti sitä opiskelua jonkin verran, mutta nyt on ehkä työelämäkin vähän hidastanut, että on ollut niin paljon kaiken näköisiä juttuja, niin että kyllä se on aina vähän monella urheilijalla sellaista tasapainottelua, niin kuin opiskelut ja urheilu ja sitten on myös perhettäkin, niin se vaatii aika paljon suunnittelua. Oliko päätös uran lopettamisesta vaikea? No, sinällään ei ja joo. Et tavallaan, että se ura viimeinen peli oli niinku nousukarsintaottelu Veikkausliigaa ja tavallaan sitten olisi ollut mahdollisuus vielä pelata Veikkausliigaa. Et se olisi sinällään ollut ihan hienoa tämän uuden Esport Hongan kanssa lähteä sellaiseen projektiin, mutta sitten taas toisaalta mulla oli aika paljon jo vaikeuksia siinä ykkösen kaudella välillä niin kuin sovittaa työkuviot näihin urheilukuvioihin, että siinä mielessä joku piti ehkä jättää pois ja nyt on ollut kiva, että on ollut myös perheellekin paljon enemmän aikaa, että siinä on puolensa ja puolensa, että nyt kun katsoo MM-kisoja, niin kyllä siinä teki taas vähän mieli niin kuin kentille, mutta toistaiseksi on mennyt aika hyvin. Että. Toimit Punainen kortti rasismille -hankkeen projektipäällikkönä. Mitä tulevaisuutesi pitää sisällään? No paljon mielenkiintoisia niin kuin virityksiä ja projekti jatkuu. Niin kuin se on opetus- ja kulttuuriministeriön hanke ja se on ollut niin kuin monta vuotta voimassa. Ja mä oon tavallaan saanut niin kuin ensimmäisenä kokopäiväisenä työntekijänä siinä projektissa niin kuin kehittää sitä projektia, viedä sitä eteenpäin. Et se on niin, tavallaan niin kuin mahtavaa, että siinä pystyy niin kuin koko ajan kehittämään sitä ja viemään eteenpäin, tekemään asioita vähän paremmin. Että tällainen yhdenvertaisuuden ja syrjinnän vastainen työ niin on niin kuin Suomessa sellainen, missä olisi urheilussa paljon vielä tehtävää. Mitä asioita olet jäänyt kaipaamaan aktiiviuraltasi? No ehkä sellaista päivittäistä harjoittelemista, semmoista itsensä kehittämistä ja se on ollut aika makeeta, että tavallaan niiden harjoitusten ja pelien ajan, niin sä et ajattele mitään muuta kuin sitä jalkapalloa. Sä pystyt sulkemaan niin kuin täysin kaikki muut asiat niin kuin pois niin kuin ajatuksista, et se on niin kuin sellaista ehkä niin kuin sellaista omaa sellaista hetkeä ja niinku fudiksen kanssa, joka on kuitenkin ollut mun intohimo ihan pienestä asti, niin sellaista ehkä niinku eniten kaipaa. Et ei se pukukoppielämä nyt sillain niin paljon, että toki sellainen niinku kilpaileminen on niinku myös mitä ehkä kaipaa, että ei noista lapsista vielä ole ihan sellaista vastusta. Miten urhea tuki sinua urallasi? No urhea oli itse asiassa se perustettiin aika lailla silloin, kun mä olin lukiossa, niin se oli silloin aika uusi, mutta mä oon ollut itse asiassa urhean jäsen melkein varmaan sen koko olemassaolon ajan, että kaiken näköisiä tukipalveluita siellä on, että pitää antaa peukkuu kyllä, että kaiken näköinen tuki on niin kuin tärkeää urheilijalle, että mitä mä oon kuullut ja Tarvosen Simolle paljon terveisiä, että tekee hyvää työtä on tehnyt ja nyt jatkaakin siellä hommissa, niin
Että hyvällä asialla ollaan siinä, että ei muuta kuin jatkakaa sitä hommaa ja kehittäkää sitä edelleenkin, että olisi mahdollisimman helppoa urheilijan niin kuin yhdistää kaikki koulu ja urheileminen. Että.